No niin, moro. Tässä on siis nyt uuden vuoden raketteja vähän. Niin mä voin selittää mitä tässä on. No 2 pakkausta tämmösiä. Kasar tähtipommeja on 4 vitosia näitä. Cascade Bomb. 3 pakkausta Thunderpatoja. Punakone. 32 pakkausta Airbommeja. Säästökareilta. Sitten rumputuli-setti. Urhoollinen taistelija pakkas 8 € keijulta. Apache. Ei paha vai mitä? No sitten. Sitten kunkku tykkää 3 pakkausta. Täällä on lisää vielä. Ekogranoi 12 pakkausta. Sitten pirunvanteita. Tätä tuli 2 kertaa enemmän kuin me haluttiin, mutta käy se näinkin. Sitten tässä on vähän näitä 100 palloja. 6. Ja nitrot. 2 nitroa niin kuin näette. Sitten 3 pakettia leijonan laukausta, loput on jossain. Sitten värisavupommeja. 2 pakkausta. Ja sitten no niin. Tästä taitaa olla, että katsokaa ja ihmetelkää. No niin. Se on moro. Kuulkaa sitten kun meidän täältä paukkuu.